Morjesta. Surupäivä tänä. Oikä vähän niinku melkein voisi sanoa, että vituttaa. Töitä jälkeen menin salilta. Tulin kotiin. Söin pikkasen ja sitten ajattelin, että mä käyn sieltä alakerrasta ottamaan sitten sitä savulihaa, että mulla on sitä vielä jäljellä. Että sitä voisi vähän napostella täällä ja sitä on hyvä niinku semmoisen leikat semmoisen ohkaisia viippaleita, sit pistät johonkin voileivän päälle ja, tai sitten syöt muuten vaan, niin silloin se on mun mielestä kaikista paras. Menin sinne alakerta ja kävin katsomassa niitä lihoja siellä, savulihaa, niin sellaiset ne on. Homessa. Eli liha on homehtunut. Niinku mistä syystä? Tai no okei, tiedän ehkä mistä syystä, mutta... Että todennäköisesti sehän on vähän niinku kosteinen sitten tai jotain semmoista, niin... No lihastakin näkee, että se on vähän päältä niinku kosteinen, mutta... Ei se ole kosteinen mun mielestä. Silloin kun mä menen sinne, niin ei se niinku tuntu siltä. Lihat kaikki pilalla. Voi helvetti. 4 kiloa lihaa täällä meni. Kauhea vaiva nähty. Ja nyt meni. Ei tätä voi enää syödä. Sinne meni. Seuraavaksi täytyy mietiä vähän. Että... mitä mun pitäisi tehdä? No, selvästi siellä alakerrassa ei pysty niitä säilyttämään, niin mulla ei pistetty narun päälle roikkumaan, niin kuin silloin joskus niitä tehtiin. Että mummo ja ukki silloin, kun mä olin pieni, tosi pieni, 2 kertaa vuodessa, noin 2 kertaa vuodessa ne savustasit. Ja se säilyi sitten 1,5 vuotta ihan hyvin niillä siellä. Mutta ei mulla säilynyt edes 2 tai 3 viikkoa. Mutta mä en tiedä. Mulla pitää varmaan hommata joku semmonen pakastin, isompi pakastin, koska mulla on muutenkin pakastin täynnä kaikenlaista muuta roinaa, joku vihanneksia ja semmoisia turhia juttuja. No okei, sori, ei oo turhia, mutta semmoista täynnä, niin... Turhaan niinku kerralla savusta semmoista, niinku, että okei, mä nyt savustan itselle joku semmoisen kilo liha, niin se kilo liha tulee muuten niin kalliksi, että siinä ei ole mitään järkeä. Kaikesta paras, jos lyöt savustimen ihan täyte liha ja sitten säilytät sitä siellä, missä se sitten säilyy, niin no, mulla ei ole nyt tässä mitä semmoinen, missä voisi sitä säilyttää, niin... Mutta, no, jos joku haluaa, niin tietenkin voisi etukäteen kysyä jolta, että joo, haluatko sä lihaa, niin sitten niinku jaettaisiin lihaa. Ja, tai sitten oikeasti ostaisi itselle, jos joku muu ei halua, niin sitten ostaisi toi. Mitä sua vaivaa? Miksi sä haukut ihan turhasta? Mutta joo, silloin pitäisi ostaa toi pakastin. Säilyttäisi siellä kaikki lihat ja jutut. Muutenkin mulla on tässä juustoja ja kaikkea. Juustot ei ole mennyt tuollaksi. Hei, tuli kotiin. Joo, mennä haukkuun. Uskomaton koira. Miksu tuli kotiin? Tere! Mulla on sulla uutisia, sä et tiedä vielä. No. Mä menin sinne alakertaan, että hain sieltä pimeästä käytävästä, hain lihaa, niin arvo mitä. No. Kaikki oli homehtunut. Oh my god. Joo, kaikki lihat menit pilalle, nyt sulla pitäis lohtuttaa mua. Ui voi. No, siitä se. Katsotaan. Pitää ostaa ehkä joku semmonen arkkupakastin. Joo, mä kertoisin jo tänne. Mutta kerro sä nyt, miten sun päivä meni?
Mulla oli aika vauhdikas päivä. Joo, kattokaa sun kanavalta. Niin. Sä kävit siinä avannon uinnissa. Keskellä kesää. Joo. Kävit avannossa. Joo, Litto olisi sellainen paikka kuin Villajärvelä. Et siellä on erilaisia saunoja ja sitten oli mun mielestä telttasaunakin. Teltta, pistetty joku teltta. Niin, telttasauna. Ai niin, se on varmaan semmoinen, kun pistetään kivit lämmitetään ensiksi tuhkat ja kaikki muu veksi ja jätetään kuumat kivit ja sitten teltta ympärillä. En minä mä kuvittelin vaan semmoinen. Sitten siellä on semmoinen niin kuin, no, lämminvesialtaita vissiin pari ja no, erilaisia saunoja. Mutta sitten siellä on se pakkasparatiisi, minkä takia mä sinne siis menin. Niin siellä on sellainen... No semmoinen huone, missä on -10 tai ylikin pakkasta. Ja sitten siellä on se allas, missä on vesi niin kuin lähelle 0 asteista. Ja kävin siellä. Joo, sä et missä saunassa käynyt. No mä voisin, kun mä tiedän, että sä et kauheasti saunassa käynyt. Niin mm. Sä menit vaan sinne kylmään. Joo. Mitä paljon maksoi? 10. No tietysti siellä rahalla olisi kannattanut varmaan plutata siellä koko niin rahan edestä, mutta no... En mä halu mennä saunaan. Mä halusin vaan mennä sinne kylmään. Joo. No okei. Selvä. Niin joo. Huomenna on keskiviikko. Me ollaan huomenna menossa Miksun kanssa mihin? Keikalle. Helsinkiin katsomaan Smilersia. Joo, semmonen virolainen bändi, kuka laulaja on itseänsä suomalainen vissi vaan. En mä tiedä. Eikö se ollut Smilers? Mä en muista, mikä sen oikein nimi on. Mutta eikö se ollut alun perin suomalainen? Mä en tiedä. Sitten muuttanut Viroa. Ja... Mun mielestä oli. Ja Helsinki mennään katsomaan, mihin, missä päin se oli. No, pistit paha. Helsingissä. Se oli joku country club, se oli. Ja kuulin sinne ilmaitteksi, niin kuin sä sanoisit, lippua. Tai niin kuin lippu ilmaitteksi. Tai niin kuin sinne ei ole lippuja. Sanoit niin, siinä lukee, että vapaa pääsy. Vapaa pääsy. Se on kyllä aika hyvä. Harmi, kun sitä ei voi kuvata, koska musiikki ei voi kuvata. Semmoista musiikki ainakaan. Joo, huomenna mennään sinne ja katsotaan, jos tehdään... Ai, kun meillä tulee siellä porukka kans mukana, niin ei pysty tekemään liveä silloin. Niin, koska ne ehkä ei osaa käyttäytyä siinä livessä. Mutta joo, ei tässä paljon mitään muuta sitten. Mitä viikonloppuna tehdään? Ai kun sulla on jo menoja. Mulla on luokkakokous. Niin, mulla pitää olla se, mikä se oli? No. Lapsenvahti. Lapsenvahti ja sitten kuskata niitä juoppoja siinä, sinne tonne. Mä katsoin, että tääkin veti heti huutaa sopivasti. Niin, sekin tajuu sen. Aina, joka viikonloppu. Juu. Joo, tähän on hyvä lopettaa. Ei mitään, pistääkö mun ja Miksun kanavat tilauksia. Käykös katsomassa Miksun kanavalta, miten hän kävi siinä kylmässä vedessä. Ei tässä mitään muuta, niin me nähdään taas seuraava video parissa. Ja silloin ehkä, tai jossain lähiaikoina voisi tehdä semmoisen videon, että katsotte mun YouTube-tuloja. Ja ne on itse asiassa nousunut aika hyvä vauhti viime aikoina. Ja olen kuunnellut nyt... Tuli joku semmoinen työaikana joku semmoinen podcasti, missä puhuttiin just YouTubessa ihan sattumalla. No, YouTubesta mä kuuntelen niitä, sit sieltä tulee niitä ihan randomina. Ja puhuttiin YouTubesta ja YouTubessa tulojen tienaamisesta ja mitä niitä kannattaa tehdä. Niin sieltä mä sain tosi paljon hyviä vinkkejä, ehkä niistäkin sit puhutan ensi kerralla. No, lähiaikoina sanotan sitten näin, että miten mäkin ajattelen sitten tehdä ja että miten sitten saisi kanava nousemaan ja tai tulot nousemaan ja kanava nousemaan ja kaikki muutkin. Mutta mä kiitän teitä, teidän ansiosta mulle on tullut jonkun verran rahaa sinne YouTubeen kanssa, että isot kiitokset teille siitä tietenkin. Jokainen tilaaja, jokainen katselukerta on tärkeä meille. Ei mitään, me nähdään taas seuraava video parissa ja nyt se on moi. Moi.